Moi! Tämän jakson aiheena on kuoleman rangaistus. Onko se järkevä rangaistus? Ensin mä voisin kertoa vähän kuolemanrangaistuksesta Suomessa. Suomessa viimeinen rauhanajan teloitus tapahtui vuonna 1825. Mies nimeltään Tahvo Putkonen tappoi toisen miehen lyömällä tätä metrin pituisella koivun halolla päähän. Senkin lurjus, nyt loppui peli! Oikeudenkäynnissä hän käyttäytyi epäkunnioittavasti. Osittain sen takia hän sai näin kovan tuomion. Rikos tapahtui myös joulupyhien aikana, mikä teki siitä vakavamman. Mä luulen, että nykyaikana jouluna tapahtunut tappo on yhtä vakava rikos kuin muina päivinä. Kuoleman rangaistus toteutettiin kirveellä. Lisäksi oikeus määräsi, että Tahvo Putkosen keho ja pää piti haudata kirkkomaan ulkopuolella. Tuohon aikaan Suomi oli autonominen osa Venäjää. Vuonna 1826 Nikolai ensimmäinen määräsi, että useimmat kuolemanrangaistukset piti muuttaa pakkotyöksi Siperiassa elämän loppuun asti. Vain maanpetos tai keisarin perheenjäsenen vahingoittaminen johtaisi teloitukseen. Viimeinen teloitus Suomessa tapahtui vuonna 1944, eli se oli sota-aikaa. Silloin Suomi oli jo itsenäinen valtio. Rikollisen nimi oli Olavi Laiho. Hän sai tuomion vakoilusta ja parista muusta rikoksesta. Vuonna 1972 kuolemanrangaistus poistettiin Suomen rangaistusjärjestelmästä kokonaan. Eli nykyään edes maanpetos sodan aikana ei enää johda kuolemantuomioon. Yksi kuolemanrangaistuksen ongelmista on tämä. Sen jälkeen, kun se on suoritettu, niin sitä ei voi peruuttaa. Historiassa on suht paljon esimerkkejä siitä, että myöhemmin on huomattu, että tuomio oli virheellinen. Poliisi käyttää toisinaan kidutusta kuulusteluissa. Joissain maissa sitä tapahtuu tietenkin paljon enemmän, joissain maissa se on hyvin harvinaista. Kidutuksen aikana ihmiset sanoo usein sen, mitä poliisi haluaa kuulla, koska ihminen haluaa pois siitä tilanteesta mahdollisimman pian. Oikea murhaaja saattaa olla poliisin kaveri tai jonkun poliitikon kaveri, joten joku syytön voi saada tuomion. Moni asia voi mennä pieleen oikeudessa. Me tiedetään, että joku diktaattori voi alkaa sorkkia oikeusjärjestelmää. Aiemmin kuolemanrangaistus on voinut olla tarkkaan harkittu juttu, mutta diktaattori voi saada siitä kätevän työkalun, joka näyttää reilulta. Voi näyttää siltä, että diktaattori kunnioittaa lakia. Kuolemanrangaistuksen kannattajat puhuu usein siitä, että kuolemanrangaistukset ehkäisee rikollisuutta. Maalaisjärki sanoo, että näin pitäisi olla, mutta tutkimustieto ei tue tätä käsitystä. Jos maassa on kuolemanrangaistus, niin on todennäköisempää, että rikollinen yrittää hankkiutua eroon todistajista. On toki ihmisiä, jotka ei pysty lopettamaan vakavia rikoksia. On hyvä, että he ei saa kulkea vapaana. Mun käsitys on se, että Suomessa sarjamurhaajia laitetaan vankimielisairaalaan.
käytännössä heidän loppuiäksi. Onko sun kotimaassa tai sun alkuperäisessä kotimaassa käytössä kuolemanrangaistus? Mitä mieltä sä olet siitä? Laita ihmeessä kommenttia tuohon alle, jos siltä tuntuu. Jos joku maa haluaa käyttää kuolemanrangaistusta, niin mä toivon, että sitä käytetään vain oikeasti vaarallisia vankeja varten. Todisteiden pitää olla hyvin selkeitä, mutta deepfake-teknologia kehittyy. Joku ihminen voidaan saada aika helposti nykyään näyttämään rikolliselta, eikö niin? Siihen ei tarvita enää edes taitavaa leikkaajaa. Usein kuolemanrangaistus kohdistuu käytännössä vähemmistöihin ja köyhiin. Heillä ei ole hyödyllisiä suhteita päättäjiin. Heillä ei ole tukena parasta oikeusapua, huippuasianajajia. Niinpä kuolemanrangaistuksessa voi olla usein piirteitä, jotka haiskahtaa vähän kansanmurhalta. Tämän rangaistuksen kannattajat sanoo, että teloitus auttaa uhrin perhettä, mutta kaikki uhrin omaiset ei kannata kuolemanrangaistusta. Lisäksi mä arvelen, että muunlainen omaisten apu on tehokkaampaa. Valtioiden varat on hyvin rajallisia, useimpien valtioiden. Kuolemantuomioon liittyy usein monimutkaiset ja pitkät valitusprosessit, jotka on kalliita, kalliimpia kuin hyvin pitkä vankeustuomio. Mun mielestä olisi parempi käyttää ne rahat siihen, että perheen jäsenet saa terapiaa tai muuta sen tyyppistä apua, jos he haluaa sitä. Kosto kuolemanrangaistuksen muodossa voi auttaa joitain perheenjäseniä, mutta sitä pitää yleensä odottaa aika monta vuotta. Mun käsitys on se, että anteeksianto on lahja itselle. Joku on sanonut, että kauna ja kostonhimo on kuin myrkkyä, jota haluaa antaa sun viholliselle, mutta tosiasiassa ihminen itse syö sitä myrkkyä jatkuvasti. Anteeksianto ei välttämättä tarkoita sitä, että haluaa vapauttaa jonkun vaarallisen rikollisen. Jotkut rikolliset on sellaisia, että he ei voi elää yhteiskunnassa vapaasti. Mun mielestä yhteiskunnan rajallisia varoja pitäisi käyttää enemmän siihen, että lapset saa elää mahdollisimman hyvän lapsuuden. Monilla rikollisilla on ollut kauhea lapsuus. Jotkut heistä voidaan kääntää parempaan suuntaan, kun laitetaan enemmän rahaa esim. Lastensuojeluun. Myös laadukas päivähoito ja koulutus vaatii rahaa. Joillekin lapsille opettaja on ainoa turvallinen aikuinen heidän elämässä, mutta jos opettajan pitää huolehtia valtavasta määrästä lapsia, jos hänen ryhmässä on vaikka 50 lasta tai varmasti vähemmänkin riittää, näillä opettajilla ei ole tarpeeksi aikaa kaikille lapsille. Jotkut sanoo, että mun uskontoon kuuluu kuolemanrangaistus, siksi mä kannatan sitä. Myös Raamatun vanhassa testamentissa sanotaan, että aika monista rikoksista saa kyseisen rangaistuksen, mutta jos vaikka joku sun perheenjäsen saa kuolemantuomion, niin voidaanko me olla varmoja, että hän on oikeasti rikkonut jonkun pyhän kirjan määräystä? Ehkä joku vain haluaa sun sukulaisen työpaikan ja hän lahjoi poliisin tai jotain sellaista. Tai diktaattori kokee, että sun sukulainen on uhka hänen vallalle. Monet diktaattorit sekoaa vähitellen ajan myötä, jos he ei ollut jo
valmiiksi sekaisin? Olisiko parempi olla varovainen, että ketään ei tuomita kuolemaan virheellisesti? Noudatatko sä jokaista sun pyhän kirjan määräystä? Mä luulen, että aika harva noudattaa. Jos sä et noudata kaikkia sun uskonnon määräyksiä, niin miksi sä kannatat juuri kuolemanrangaistusta? Mikä on oudoin kuolemanrangaistuksen toteuttamistapa? Oudoin, mistä mä olen kuullut, tulee Rooman valtakunnasta. Siellä jos tappoi oman isän, tappaja laitettiin säkkiin apinan, koiran ja käärmeen kanssa, ja tämä säkki laitettiin veteen. Niin, kerro ihmeessä, mitä mieltä sä olet tästä aiheesta. Nähdään taas. Moi moi.